Joo. No niin. Ne löytyy sieltä C-tiedostosta. Se mikä me tehtiin? Mä nyt en mennyt kattomaan. Eikö? Katsotaan, että ne eiliset muut siinä. Tulee ihan lapsuus mieleen tosta biisistä. Johanna, voi miten mukava. Ei toi unohtaa, että mä oon tulossa. Enhän minä. Mitä jos mä keittäisin meillä vaikka kahvi? Miltä kuulostais? Johanna? Perkele. Mitä se oikein säädättää? Mihin se katos se... Perkele! Se... Mistä se musiikki? Missä se on? Kasetti soiti. Niin. No tossahan se on takan päällä. No niin, hei, mun pitää nyt lopettaa, niin palataanko asiaan? Jes, no niin, moi. Jos mä vaikka nyt keitän meille sitä kahvia. Miten sä istut täällä yksin kylmässä? Sä aattele yhtään, sähän jäädyt tänne. Nää minun Eskoa tuli tänne etsimään, että josko se olisi jossain täällä. En neiti ole sattunut näkemään häntä täällä missään. Esko.
sehän on kuollut. Täällä me aina Eskon kanssa käytiin. Kultaiseksi peitän tämän kaiken, jonka tahdon sinun ottavan kokonaan. Vielä tahdon koetta jatkaa tätä samaa.